Jos aloittaa siellä, vaikkapa sillä, että jokaisellahan meillä on vankka kokemus yliopisto-opiskelusta. Ja itselläni sieltä alkuvaiheesta on jäänyt muutamia asioita mieleen, ja jos niistä noukkisi pari asiaa. Edesmennyt Tampereen yliopiston professori Pertti Hemanus tuli tokaiseksi eräässä yhteydessä, että yliopistossa oppii opetuksesta huolimatta. Se jäi minua kiehtomaan kovasti, nimittäin sitten kun olin siinä vaiheessa, että olin jättämässä yliopistoa ja kun aikuiskoulutuksen kentällä olin menossa ja olin sitten harjoittelussa Espoon työväenopistossa ja silloinen rehtori Raili Kilpi, hänkin on edesmennyt. Hän sanoi tällaisen viestin, että ei sitä aikuisopiskelijakaan saa koskaan jättää sinne luokkaan yksin. Merkillisiä väitteitä. No sitten oma kokemus. Kun aloitin opiskelemaan ja minulla oli semmoinen kaveri, jonka kanssa opiskelimme kilpaa ja olimme suorittaneet kaiken mahdollisen jo 2 vuodessa ja piti alkaa tekemään gradua. Silloin tuli hyvin voimakas tunne, että tiedämme paljon, mutta emme osaa mitään. Ja se oli aika erikoinen tunne ja se vahvistui myöhemmin, kun sitten työelämä meni esimerkiksi aikuiskoulutuksen kentällä, niin metodien menetelmien opettelussa oli jäänyt opiskeluaikana kovin köykäiseksi. Eli kaikki opettiin siellä työssä. Ja tässä minun ajatustani sitten oikeastaan vahvistaa uudetkin selvitykset, esimerkiksi Lapin yliopiston työelämä- ja rekrytointipalvelu 2007-2008 ja tiettävästi 2012 viimeinen selvitys on testaillut sitä, että mitä osaamista 5 vuotta työelämässä olleilla entisillä opiskelijoilla oikein on ja mitä he olisivat kaivanneet, mitä yliopistosta olisi tarvinnut. Tulos on ollut aika selkeästi se, että tämä substanssiosaaminen on se, joka hallitaan hyvin, eli 4 aluetta, mitkä hallitaan kunnolla opiskelun perusteella. Ne liittyvät teoreettiseen oman alan tuntemukseen ja sitten kieliin, englannin, ruotsin tai muun kielen hankintaan. 19 alaa osataan huonosti. Eli koetaan, että viestinnällisiä taitoja ei opita tarpeeksi. Siellä neuvottelu, esiintyminen, ryhmätyö, muut sosiaaliset taidot ja huomatkaa, suomenkielinen viestintä. Tämä hälytti minua itseäni, että emmekö me osaa edes puhua. Oppimaan oppimisen vaikeudet, ongelmanratkaisu, luova ajattelu, tiedonhankinta ja oppimiskyky. Niissä ei ole tarpeeksi osaamista. Käytännön osaamisvalmiudet, oman alan taidot, taloussuunnittelu, tieto- ja viestintätekniikka ja lainsäädännön tuntemus. Johtamisen valmiudet, organisointi- ja esimiestaidot, projektihallinta, yritystoiminnan tuntemus ja sitten vielä tämmöinen alue kuin henkilökohtainen kyvykkyys. Ehkä se, mistä edellä on puhuttu minäpystyvyydestä, se liittyy juuri tähän. Nämä ei tietenkään eri opinahjoissa jakaudu juuri samalla tavalla, että vaihtelua on, mutta tuon selvityksen toistojen jälkeen siihen alkaa kyllä uskoa. No jos sitten hiukan pelkistää sitä, että miten se oppimista, osaamista tuottava oppiminen oikein voitaisiin käsittää, niin tämmöinen vanha tilanne, mihin me saatamme tänäkin päivänä juuri niitä aloittavia opiskelijoita, on tämä learning by being, kuulemalla, olemalla oppiminen. Eli heidät pistetään luentosaleihin ja kestää kuukausia, ellei vuosia, ennen kuin pääsevät mihinkään ryhmään, jossa päästään jonkinlaiseen selkeään kontaktiin opettajan, ohjaajan kanssa. Sitten se vanha kilpaileva ajatus on ollut learning by doing, eli tekemällä oppiminen, jolloin ajatellaan, että heti täytyy päästä pajalle töihin. Ja tämä tietysti on tuottanut sitä vanhaa kunnon väittelyä, että kumpi ensin teoria vai käytäntö, vai päinvastoin. Se on aika turhanaikaista väittelyä, koska molempiin pitää saada otetta. Learning by making, developing, creating.
ehkä tämä on jotakin sellaista, joka on sitä uutta ja josta me ollaan kuultu jo tänä päivänä aika monta ajatusta, mutta jossa tavallaan niin voi ajatella, että mitä se on käytännössä, miten se oikein tapahtuu. Et jos miettii, minkälainen prosessi oppiminen on, niin sitä voi ehkä pelkistää tällaiseksi ulkoa sisään ja sisältä ulos projektiksi. Eli silloin kun me hankimme tietoa, otamme vastaan, olemme mukana ja verraten passiivisessa tilassa, niin se on ehkä se sisään ja omaksumisen vaihe oppimisessa. Tämä on erittäin tyypillinen käsitys oppimisesta vielä tänäkin päivänä. Sitten kun me ajattelemme sitä, että oppimisella on myöskin toinen suunta, sisältä ulos, mikä tarkoittaa sitä, että jos sinussa on jotakin tapahtunut ja sinä kykenet sen tuottamaan ulos, niin se tarkoittaa sitä, että sinä kehität juuri kommunikoinnin taitoja, sinä ikään kuin jaat sitä, mitä olet itsekin oppinut. Ja tämä on varmaankin se paradigma, minkä varaan nyt tänä päivänä halutaan rakentaa. Se on tunnettu pitkään. Jos me palaamme tuonne Galperinin ajatuksiin 70-luvulle ja katsotaan, miten hän ajatteli silloin oppimisesta. Hän tutki paljon tällaista oppimisen vaiheittaisuutta ja automatisoitumista ja löysi 5 eri vaihetta. Silloisessa ilmastossa täytyy muistaa, että opetussuunnitelma-ajattelu oli kovin erilaista tuolloin, mutta tässä minusta on edelleen niin pätevä rakenne. Eli ensiksi orientoidutaan, sitten mennään materiaaliseen vaiheeseen, joka tarkoittaa sitä, että se kohteellisuus oppimisessa, esineet, välineet alkavat avautua. Ja sitten tulee erinomaisen tärkeä vaihe, kielellisen käsittelyn vaihe, joka on perinteisessä koulutuksessa jäänyt vähän niin kuin lapsipuolen alueelle, olipa kysymys ammatillisesta tai akateemisesta opiskelusta. Eli aivan liian vähän kiinnitetään siihen, että miten saadaan se käyntiin myöskin se sisältä ulos prosessi. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että kun on käsitteellistetty jotakin, jos ajatellaan, että käsitteitä opitaan, ymmärretään, niin se tapahtuu siinä prosessissa, kun me alamme viestiä käyttämällä käsitteitä. Ja se on edellytys sille, että opitaan ajattelemaan. Opitaan muun muassa ongelmanratkaisua. Ja jos nämä vaiheet puuttuu, niin oppiminen jää väjäämättä kesken. Ja tässä jokainen voi tutkiskella historiaansa ja miettiä, että minkälaisissa koulutustilaisuuksissa on ollut. Mihin asti ne ovat ulottuneet tällä kaaviolla. Ja täytyy sanoa, että ne tahtoo unohtua jopa tuohon orientaatiovaiheeseen, että pelkkää tiedonjakoa. Vain tiedonjakoa. Mehän tunnetaan tämä hokema irti tiedonjakopedagogiikasta, mutta aika vähän puhutaan siitä, että mikä tilalle. Mä olen sen pelkistänyt siihen, että koulutuksen pitää tuottaa hyvää laadullista kokemusta. Mikä tarkoittaa sitä, että siinä on se teoreettinen ulottuvuus, siinä on se käytännöllinen ulottuvuus ja se, että se on onnistuneesti konstruoitu siihen oppijan ei vain mieleen, myöskin kehoon, hyvin kokonaisvaltaisella tavalla. Kun sitten on opittu ajattelemaan, niin nämä palautelinkit, jotka tässä kuvassa on, niin niiden merkitys vähenee. Eli Galperinin ajatus on se, että yhtäkään vaihetta ei voi hypätä yli. Ja sitten toiseksi se, että on jatkuvasti palattava sinne orientaatiovaiheeseen niin kauan, kun oppiminen on kesken. Ja siitä seuraa sitten aika jännä ajatus, kun tapahtuu automatisoituminen. Meidän mieli toimii sillä tavalla järkevästi, ekonomisesti, että kun me sitten ollaan asia kunnolla opittu, niin me ei oikeastaan muisteta enää sitä, miten se oppiminen on tapahtunut. Niinpä esimerkiksi työelämässä se saattaa näkyä sillä tavalla, että kun sinne tulee perehdytettäviä ihmisiä ja sitten haetaan se paras ammattimies heitä perehdyttämään, niin hän on se henkilö, jolla on täydellisesti autonomisoitunut se toiminta. Hänpä ei olekaan se paras opettaja. Miksi? Siksi, että hän vaatii liian nopeasti tuloksia. Hänellä ei ole malttia odottaa. Sen sijaan noviisi, joka on juuri opetellut nämä asiat, se tietää, kuinka hankalaa on se asian opettelu ja pystyy ymmärtämään paremmin. Niinpä esimerkiksi työelämässä nämä ammattimiehet täytyy
kouluttaa pedagogisesti, jotta he ymmärtävät, miten oppiminen prosessoituu. Jos toisen minun vaikuttaneen herran täältä vielä paljastaisi, on Rick Evans, jolta on lähtöisin tämä ajatus toimintaoppimisesta, action learning. Erityisesti kaksi käsitettä tai yksi käsite ja yksi kaava. Tässä tänä päivänä on tämä yhteisöllisyys, osallisuus korostunut monella tavalla, ja Evans esitti jo 80-luvun alussa, kun hän tutki sitä, että miten työelämässä opitaan, miten organisaatiossa opitaan ja miten erityisesti siellä myöskin siellä johtamisen tasolla opitaan, ja hän lanseerasi tämä learning community-käsitteen. Että jos lueskelette tiimioppimisesta tai organisaatio-oppimisesta, niin aina sieltä tahtoo Evans löytyä takaa tavalla tai toisella. No, se on aika selkeä asia. Mutta sitten vielä vaikuttavampaa oli se, mitä hän sanoi asiantuntijoista ja johtajista. Hän sanoi, että asiantuntijat ovat työorganisaatiossa oppimisen pahimpia esteitä. Kyllä se pysäytti miettimään, että mitä hän oikein tarkoittaa. Ja sitten se on toinen väite. Johtajien pitäisi olla oppimisen esimerkkejä. Tämä on todella kiinnostavaa. Itse olen leikitellyt joskus ajatuksella, että esimerkiksi yliopistossa tai sairaalassa tai missä tahansa hallinnollisessa virastossa, siellähän tehdään asiantuntijoista johtajia. Onko tässä yksi sellainen selitys, että miksi organisaatioita on niin tavattoman vaikea muuttaa? Ja kun hakee sitten vastausta Evansilta, niin se löytyy tästä kaavasta L on yhtä kuin P plus Q. Eli oppiminen on yhtä kuin koulutus plus kysyminen. Eli learning, programming, training tai education ja sitten question. Hänen teoriassaan koulutus tuottaa tietoa, joka lepää menneisyydessä. Ja se, joka toimii vain koulutiedon pohjalta, tai voi kysyä myöskin, kun on jo pitkään työelämässä. Esimerkiksi asianajajana on oma praktiikka ja siellä ohjaa toimintaa, lait, asetukset, ennakkopäätökset ja sitten se oma praktiikka. Eli jos toimitaan varman päälle, niin kuin tietyt ammattiryhmät esimerkiksi toimii, siitä seuraa se, että aina haetaan se tieto ikään kuin sieltä menneisyyden suunnasta. Se on koeteltua, varmistettua tietoa. Toimitaan varman päälle. Evansin mukaan se ei ole kovin luovaa. Q liittyy siihen, mitä varsinkin johtajien pitäisi osata, eli kysyä. Tiedonsuunta onkin tulevaisuudessa. Muistaakseni hänellä on sellainen metafora, että kun rakennetaan siltaa ja kaikki ainekset loppuvat juuri ennen kuin se päästään vastarannalle, niin mitä tekee tämmöinen asiantuntija? Hän lähettää tilauksia. Jäädään odottamaan muutamaksi viikoksi ja keskeytetään työt. Mitä tekee luova johtaja? Kuvannollisesti hän ottaa vauhtia ja hyppää sinne vastarannalle ja lähtee tutkimaan, löytyisikö sieltä se paikka, mistä nämä materiaalit ja tarvikkeet ja osaaminen saataisiin. Eli riskinotto. No, tämä tietysti antaa aihetta kysyä, kun tänä päivänä ollaan seurattu niin voimakkaasti myöskin ajatus siitä, että koulutuksen ei pitäisi tuottaa vain asiantuntijuutta. Oikein kuuntelin korvat hörössä kaikkia esityksiä tässä edellä, että kyllähän siellä asiantuntijuudesta puhutaan koko ajan, mutta kukaan ei ole vielä maininnut yrittäjyyttä. Ja nyt tietysti Evansin kaavan palautettuna, niin onko näin, että johtamiseen tavallaan niin sisältyy se ajatus yrittämisestä? Ja se pulma, pystyykö sama koulutusohjelma tuottamaan sekä yrittäjyyttä että asiantuntijuutta? No, tämähän on suurelle osalle teistä tuttu juttu, tämä japanilaisten ajattelu. Eli aikaa tässä nyt on mennyt sen verran, että jos Evans vaikutti 80-luvulla ja Kalberin 70-luvulla, niin nyt mennään 90-luvulla ja kehitys kehittyy. Eli tässä tulee tämä tiedon luomisen näkökulma, josta myös on ollut tänä vuonna tässä tilaisuudessa puhetta. Tässä kannattaa pistää merkille, että tuo käppyrä tuossa sisällä, se kuvastaa sitä, että oppiminen, tiedon luominen lähtee ongelmasta, ongelmanratkaisusta, ja että se on tietyllä tavalla sosiaalinen prosessi, ja se, mikä kantaa tätä prosessia, on tiimi, ryhmätyöskentely,
ja että oppiminen tapahtuu tietyissä ja tiedon luominen tietyissä tiloissa, eli nämä vaatilat, fyysinen, mentaalinen, virtuaalinen, ja tässä prosessissa vielä erityiset nimet, aloittava, dialogisoiva, systemoiva, harjaannuttava, paa. Tämä lienee sitä uusinta, jossa ehkä on tavoitettu nyt se, mikä aikaisemmin puuttu. Että jos 70-luvulla puhuttiinkin siitä, että oppiminen työssä rakentuu rationaalisen ongelmanratkaisun varaan, 80-luvulla tuli sosiaalisuus, niin 90-luvulla tuli tieto ja tiedon luominen. Ja tästä tietysti voi ajatella, että näillä vuosikymmenillä aletaan rakentamaan synteesiä. Itse yritin pistää näitä ajatuksia eri pedagogiikkoihin. Ja jos nopeasti katsoo nämä, niin nimenomaan 70-luvulla esimerkiksi tämmöinen parivaljakko Argyris ja Schön, kun he puhuvat organisationaalisesta oppimisesta, niin he korostivat tätä rationaalista ongelmanratkaisua, että kun ratkotaan ongelmia, niin siinä sivussa ikään kuin tapahtuu oppimista. He ei kovinkaan paljon sanoneet itse oppimisesta. 80-luvulla esimerkiksi ekspansiivisen oppimisen teoria, Engströmin teoria, niin mun nähdäkseni niin sieltä löytyy selkeästi ongelma. Hän puhuu kyllä ristiriidasta enemmän. Ja toiminta löytyy sieltä hyvin selkeästi, toiminnan kehittäminen. Revanssista jo mainitsin, ongelmanratkaisu, toiminnan kehittäminen, sosiaalisuus. Ja toki hän sanoi monta asiaa tiedostakin, mutta ei niin selkeästi fokusoida kuin seuraava teoria, eli Nonaka 90-luvulla. Eli siinä on jo kaikki nämä elementit, rationaalinen ongelmanratkaisu, toiminnan kehittäminen, sosiaalinen vuorovaikutus, tiedon prosessointi. No mitä tästä on onnistuttu tuomaan korkeakouluihin? 90-luvulla Tampereen yliopiston lääketieteellinen tiedekunta aloitti ensimmäisenä Suomessa ongelmaperustaisen pedagogiikan toteuttamisen. Meillä oli tilaisuus viime keväänä keskustella siellä vaikuttaneen henkilön kanssa ja kysyin, että miten teidän PPL jaksaa. Hän sanoi, että meidän PPL on ja pysyy. Eli he ovat erinomaisen vakuuttuneita sen metodin toimivuudesta. Ja kyllä, itsekin olen kovasti samaa mieltä, että ne hyvät asiat, joita tässä edellisissä luennoissa on tullut esille, ne pystytään varsin hyvin toteuttamaan ongelmaperustaisen pedagogiikan ja ehkä vielä pitää sanoa ongelmaperustaisen opetussuunnitelman puitteissa. No jos lyhyesti, jos asia on ei ole kovin tuttu, niin tässä on ajatus siitä, että mihin ongelmaperustainen pedagogiikka nojaa. Ensinnäkin se rakennetaan tutoriaalin ympärille. Jos katselee esimerkiksi, itse olen ollut ammatillisen opetuksen kanssa paljonkin tekemisissä ja siellä syntyy yleensä tällainen dilemma, että mikä on se ikään kuin perusyksikkö opetuksessa. Siinä on taipumus ajatella, että se on luokkahuone. Vähän niin kuin yliopistossa on taipumus ajatella, että se on luentosali. Ja täytyy kääntää aika paljon aivoja eri asentoon, kun huomataankin, että se on se 7-9 henkilön tutoriaaliryhmä. Niin pieni. Se onkin se, jonka kautta oppimisen ohjaus täytyy ajatella. Sen kautta täytyy itse asiassa lähteä koko opetussuunnitelma suunnittelemaan. Toinen tärkeä asia, mikä nousee esiin, se, että sen lisäksi, että oppimista kantaa ryhmä, on arviointi. Arviointi onkin tärkeää. Eli pitää oppia reflektoimaan, pitää oppia hyödyntämään palautetta, pitää oppia käyttämään arviointimenetelmiä ja voisi sanoa näin, että arviointi täytyy ymmärtää ikään kuin ohjauksen toisena puolena. Eli jos puhumme kolikosta, niin toisella puolella ohjaus ja toisella puolella on arviointi. Ja se, että ryhmän lisäksi vielä se kolmas asia, että oppijat ohjataan tiedon hankintaa, joka on siinä mielessä itsenäistä, että sillä kohtaa mitataan juuri sitä, että opitaanko niitä taitoja. Ei tietenkään tarkoita sitä, että se tapahtuisi aivan yksin. Esimerkiksi Parettaa voi tehdä aivan hyvin ja monellakin tavalla. Ja sitten vielä, että tiedon lähteet. Ei ole enää kirjoja välttämättä. Mennään työpaikalle ja niin päin pois. Jos tässä kommentoisi vielä lyhyesti sitä, että miten itse kykenen tällä hetkellä näitä ajatuksia nyt toteuttamaan tuolla omassa koulutusympäristössä,
niin voisin sanoa näin, että en kovin laajamittaisesti, koska meillä ei ole ongelmaperustaista opetussuunnitelmaa. Mutta omilla kursseilla yritän tehdä jotakin. Niinpä esimerkiksi en puhu enää tenteistä, puhun näytöstä. Esimerkiksi nyt meillä on meneillään kurssi, jossa tiettyjen teorioiden kanssa opiskelijat menevät eri firmoihin, työpaikoille haastattelemaan ihmisiä ja sitten he tekevät raportin, jossa he tutkivat sitä, että miten nämä teoriat toimivat vai toimivatko ollenkaan. Ja sitten kun on se näyttö, silloin arvioidaan se tieto, mitä he ovat itse hankkineet. Sanoisin näin, että 60% arvioinnin kohteesta on oppijoiden itsensä hankkimaa tietoa. Ja se on aika kiinnostavaa. Mä en uskalla sanoa sitä tentiksi sen takia, että jos mä ajattelen, mikä on tentti. Tenttihän on sitä, että kuunnellaan luennot, tehdään muistinpanoja, luetaan kirjat, tehdään muistinpanoja, opetellaan ne asiat tenttiä varten ja sitten unohdetaan aika nopeasti tentin jälkeen. Kun me puhumme näytöstä, fokus on osaamisessa. Siinä, joka on kaikkea muutakin kuin tiedonhallintaa. Tosin yksittäisen kurssin puitteissa se näytön kattavuus on tietysti on aika lailla niin kuin rajattua, mutta sanoisin näin, että ainakin siellä tuotetaan sitä sosiaalista kokemusta, osallisuuden tunne ja se, että saadaan kosketus siihen, mitä oikeasti osataan hallita. Ja eikä tarvitse niin kuin tähdätä siihen, että joitakin opinkappaleita opetellaan ulkoa. Ehkä tämä on sopiva paikka lopettaa. Kiitos.